Mä kuvasin äsken Haluatko miljonääriksi -videon, että mä teen mapia, missä me syön pizzaa, koska se hävisi. Eli täällä on Totoro's hävis. Ei voittanut miljoonaa. Mä kuulin, että mun ensimmäisessä videossa. Nyt mä mennään syömään pizzaa. Mulla on tässä pizza. Älä Otto, sinä istu siihen. Sinä menet istumaan Williamin kanssa. Minne mä tuun istumaan? Kuun paskia! Siihen vaikka. Ja huu viereen. No niin. Kolme. Ja no. Noi. Näytä hakee uusi pizzaa. Hyvää ruoka halua. Nam nam nam. Hyvää ruoka. Sori, mulla on vähän ystä täällä. Miks? Siellä on paljon pizzaa. Pöyhä on pois pizzaa. Täälläkin on pizzaa. Ja... Tuomen! Jättä! Tekee taas tätä. Tää konekiväri pizzaa. Konekiväri. Vittu. Sinäkin katot sinä. Vau. Onko konekiväri pizzaa? Annatteko niitä hauskaa fakta? Perkele, mä edes pääse tästä minnekin. Me mun kaverin nimi on Aitta. Tuota ääni. Tää kuulostaa ihan AK-47 tää ääni. Viljami. AK-pizza. Joo. Koko yläkerta täytty pizzoilla. ei oo ihan koko. Täytetään. Ei voi kävellä. Tää on pitää hyppiä kuvakia koko ajan, kun että pääsee paikasta toiseen. Tää kuulostaa ihan AK-47. Hirvee räiskintä kuuluu siellä yläkerrassa. Se lukee unkli peteen se hiali kierre pizza. Mene pois lähde. Täällä on jotain koneeksi. Kippua takaisin minun. No nyt tulee pieru. Käykö kamerat? Käy kamera. Anna tulla. Jumala. Mikä helvittu? Olisitte niin feikiltä. Ei ollut feikki. Olisitte niin vitun feikki. Mä vannoin, ettei ollut feikki. Pakko ottaa vähän karhua. Se on frisbee ikkuna. Tää pizza on niinku frisbee. Viljami, tuu kattoo. Tuu pihalle. Se on niinku suoraan ikkunasta. Viljami, tuu pihalle. Juu, oota. Tai nää. Mä oon täällä jumissa täällä. Konsti tää vittu hän teit. Tulee Piero. Anna tulla. Käykö kamera? Käy. Se oli... Yeah. Ei, joo. Se oli feikki. Tävi! Oikeesti mä oon täällä jumissa. Sun valikota. Mä en pääse vittu tästä minnekään. Hypiini päin pois. Mä en pysty. Vaikka minä painan ties mitä nappia, mikään ei toimi. Aivan liikaa näitä pizzoja. Mä voin syyä tän pizza. Voi. Noin. Siinä ei oo mitään edessä. Miks mä en muka voi tästä mennä? Oikein järkeä. Pompa on pää. Kato, Pilvi. Noniin.